jolloin ekan kerran noin niin kuin Niki tuossa puheessa, nämä kaikki puhunut niin paljon, niin siellä tuli muutama mun asia, mitä mun pitäisi varmaan sanoa, mutta sanon nyt omalla tavallani tänne, että se päivä, en muista tasan tarkkaan 24.2.2006, oli päivä se, mitä Nikikin puhulla oltiin katsomassa sitä lätkäottelua Suomi, Ruotsi, olympiafinaali. Mä olin edellisenä iltana just sieltä nykyisen hotelli Vantaa taas kerran saanut sut mukaan tonne Herttakseen aamupalalle. Siellä oli muutama kaveri mukana, oli muistanut ainakin Ivo, molemmat bestmanit. Hämäläinen oli ainakin siellä. Voi olla jotain muuta mitä mä unohdan, mutta olin siinä pelitunnelmassa, niin ei sanotaankaan muista. Ja siitä mä halusin vaan Benitaa kiittää, kun mun toinen bestman, mä oon tuossa tuolla piilossa sen avovaivasta takana. Benitalle selittelee, älä kuuntele tuota lätkää. Älä lähde sen juttuihin mukaan ollenkaan. Nikihan on sit taas, tää mun toinen bestmani aina sanoi, että Toni on niin hyvä. Kun mä ajattelin, että mä oon niin epätoivon, että mä saan. Niin kuitenkin näistä Markon negatiivisista sanoista musta. Hän ei muista itse, hän oli juonut viskiä aamulla. Hän ei sitä vieläkään muista. Hän yrittelee päätä tietämättä, mutta jatketaan tuttua. Niin Marko yritti vaan sanoa, että hei, älä kuuntele sitä Tonia. Et se on tommonen, en mä tiedä sanoiko, ei sanonut tätä sanaa pelimies, mutta kuitenkin varoitteli minusta tosi paljon koko ajan. Mutta silti, kun ollaan päästy tähän päivään asti ja näistä mun omien kavereiden varoituksesta huolimatta olet muuttanut mukaan yhteen, niin poikin sun lupaa Fränkiltä ja Tonialta joskus yöllä. Istunut portaalle alas ja syvällisesti siinä yrittänyt jotain selittää, että onko näin hyvä 2 viikon seurustelen jälkeen. Sitten oli pakko muuttaa, kun sait hyväksyttävän vastauksen. Sitten mä muuten puhun aika pitkään, että baari aukeaa vasta tanssin jälkeen. Sitten niin kuin Niki sanoi, hän ei muista, että kummin päin se meni, mentiinkö kiiloihin vai poika syntyi. Ootteko tätä? Mulla vain sormuksessa lukee tää kiilopäivä. Pojan syntymät on toukoa. Joululoppu. Ei lue näin. Kaari. Mitä? Onko väärä sormus? Se lukee täällä! Mä en oikeesti edes muista. Täällähän pitäis lukea se päivä. Joo, nyt nää. Nyt. Väärä sormus. 24.12.2006. Elikkä mentiin ensin kihloon ja sen jälkeen kun saatiin toi poika, mikä on poistunut nyt leikkimään leluillaan. Ollaan päästy, mennään suoraan tähän päivään. Mä en kertoo tästä välistä enää suurempia asioita. Porukka haluaa kumminkin päästä. Ei, mä haluan kuulla kyllä tästä juttuja. Jatka vaan. Ollaan päästy tähän päivään asti ja varoituksista huolimatta, että mun omat kaverit on varoitellut, niin kuin mä sanoin tuossa aikaisemmin, musta
kannattaa miettiä 2 kertaa mitä tekee. Silti Benita, suur kiitos, kumarrus siitä, että on uskaltanut mun mukaan lähteä tähän leikkiin. Kiitos Benita myös vanhemmille kaikista näistä juhlajärjestelyistä, mitä ne on joutunut tekemään homman. Mä en sitten voinut kuvitella mitään tällaista. Mä luulin vaan, että käydään Frankin ja Makin kanssa ja Niinkin nyt oli matkoilla vielä kerinyt matkaan mukaan, niin ostamassa juomat ja tullaan tänne, lyödään viinat tuohon noin ja sanotaan porukkaan, että syökää ruuat, juokaa viinat. Joo. Niin kuin mä sanoin tässä, että jätetään, kun ollaan saatu lapsia menty naimisiin, niin se välitty tässä. Mä voin jutella sit lisää, mulla tulee varmaan toinen pohja tänään. Niin, kiitos kuitenkin kaikista järjestelyistä. Äiti ja isä, kiitos kaikesta. Näistä kaikista olette kasvattanut sut hyvän puolesta. Iskälet on puskannut mut jalkapalloharjoituksiin. Äitille tuli jalkapallo. Anteeksi mitä? Sen puolelle kiitos, että olet kustanut tuonne kuin jalkapallotreeneihin, että olet tavannut näin hyvin ystäviä, mitä sulla on nyt paremmin. Se tuli seuraavaksi, Marko. Ohi. Okei. Eli kiitos iskälle, että on just niin kuskannut jalkapalloharjoituksiin, peleihin, turnauksiin ympäri Suomea. Kiitos äitille, että kun mä oon tullut peleistä, harjoituksista väsyneenä, ottanut synnit pois mun jalasta. Ja palaan vielä Benitaan, että Benita on jatkunut tätä perinnettä vielä. Että hyvissä käsissä ollaan. Nikolla on asia, kun mä en pääse sitä vielä. Se istuu paikalle vielä, mulla on vähän asiaa. Pääs vauhtiin. Ei sano, kun mä kävin vanhemmat ja Benita vanhemmat läpi ja Benita mä en ois aloittanut. Tässä on monta ihmistä. Ei, mä lopetan kohta, ei mitään hätää. Kaasut ja Westmanit, kaasut, kiitos kaikista jutuista. Mä en edes tiedä, mitä te olette tehnyt. Tää on hirveästi vihreätä ja valkoista, en ymmärrä. Me vaan käytiin hakemaan noin viinat, mä ymmärrän niitten täällä. Sieltä nää kortit. Kiitos Westmanit mukana olleesta ajasta hääjärjestelyssä, Frankin Sonjan auttamisessa ja siitä, että olette saanut vielä, tai minähän ne nimet annoin, mutta olette saanut nää maailman parhaat kaverit tänne näin, mitkä mä oon suurimman osan tavannut jalkapallon kautta, mitä iskä on vaan kuskannut joka paikkaan. Osa ei ole jalkapallon parista niin kuin Timppa ja Samppa kyllä, mutta se on ollut osa myös koulukavereita. Niin ihan suur kiitos kaikille, oli hienoja. Olen viettänyt hetkeä teidän kanssa. Nyt mä en enää muista, mitä jäi, mutta siis ei se loppu, ei tarvitse jätä. Mutta siis kaikesta näistä kavereista, mitä mä oon saanut, niin jalkapallokoulu ja kaikki ne, niin kiitos teille. Sitten viimetteeksi, ei vähimpäisen, melkein ensimmäisenä, kaikki Benitan, muut sukulaiset, serkut, tädit, kaikki, niin hienoa, että olette päässyt tulemaan tänne näin ja voidaan jutella sitten taas, kun on vapaa-aikaa enemmän tässä näin tullut, niin lisää ja kaikkea. Kiitos kaikille ja en tiedä miten lopetan sanat, mutta Benitalle mulla on kohta tanssi, oma meidän biisi. Sen jälkeen valssi ja sen jälkeen mä toivon, että porukka valssaa mukana. Niin sen jälkeen kun tänne tulee. Mutta vapaan sana, joku rohkas mielensä, niin haluan vielä vähän puhua tässä näin. Mutta kiitos kaikille.
Tilaa haltuun. Ei muistanut ainakaan.